Sehän on sillä lailla, kun jos parisuhteessa on ollut yhtään pitemmän aikaa, niin naiset on aina oikeassa. Senpä takia sitä on ihan turha kiistää, että yrittää väittää vasta, niin senpä takia minä olen ruvennut kirjoamaan ylös tämmöiseen kirjaan. Tässä on jo aika monta sivua, että aina kun rouva sanoo jotta ja minä olen eri mieltä, niin minä kirjoan tänne rouvan mielipiteitä. Sitten minä ajattelin, että meidän 30-vuotis hääpäivänä, siinä vaiheessa kun me ollaan varmaan jo kaikki elonmuski robottien palvelijoita tai tämmöiset erityisen komment-yksilöt, niin kuin meikäläinen saattaa olla robottien kurtisaaneja, enkä minä yhtään pidä sitä välttämättä huonona tulevaisuuden näkymänä. Riippuu vähän minkälaisia ne on robottilaiset tulevaisuudessa. Mutta niin, sitten minä ajattelin käyttää minun vähät pennoset siinä robottien palvelu kahvitauolla, millä Dogecoinilla sitten maksetaankaan, niin minä sitten kahvitauolla käytän tilaisuuden ja ostan sitten supertekoälyltä semmoisen arvion. Minä syötän sinne kaikki nämä rouvan mielipiteet 30 vuoden päästä ja kysyn tekoälyltä, että kumpi oli oikeassa. Toivottavasti se tekoäly ei ole noin.